nykyään kaikki konseptit, mitä itse tekee, on silleen, että haluaa, että on niinku puhtaasti elämysmeininkiä. Mä ainakin haluan tehdä klubeja, mihin mä itse haluaisin mennä. React. Tämä klubi mainostaa itseänsä termillä unlike anything, joten mitä täällä siis tapahtuu? No, lähdetään ensinnäkin tämmöisellä suhteellisen kevyellä brändilupauksella. Me itse mietittiin tätä aika tarkkaan, että okei, lähdetään tekemään konsepti, missä lähdetään rikkoa vähän tämmöisiä niin perinteisiä rajoja, että miten klubi tehdään. Jos yleensä kelataan, että millainen klubilta, okei, sä buukkaat nipuartisteja, nipun DJ:tä, ilmoitetaan, että nyt soittaa tää ja tää DJ tähän aikaan, nämä on nämä genret ja sillä siisti. Ajateltiin, että okei, lähdetään niin rikkoa se ajatus kokonaan, ei kerrota ketä ne DJ:t on, ja tehdäänkin näytöksiä. Hullu hatun tekijä, miten sä oot päätynyt tänne tänään? Markus selitti mulle, Rauramon Markus nimittäin, Duna Fade ja kaikki näitä klubeja. Duunas tällaista jotain juttuja, milloin oli mulle silleen, että lähden B-siin tällaiseen juttuun, että tää on ihan vitu sairasta, että ei tehdä enää mitään line-uppeja. Nykyään kaikki konseptit, mitä itse tekee, on silleen, että haluaa, että on niinku puhtaasti niinku elämysmeininkiä. Tarjontaa on aika paljon, niin ihmiset haluaa ehkä vähän jotain enemmän kuin vaan se perusjuttu. Joo, nyt tässä vaiheessa voi paljastaa, kun niinku eka ilta on menossa. Ja te, ketkä sitten näkee tämän, niin okei, ehkä siinä kohtaa voi jo nähdäkin, ketä siellä niinku, esiripun takana on. Ja siis tuolla löytyy DJ-porukka, on tullut tämmönen kolmikko kuin Milla Lehto, Genki, Kasper. 3 erilaista DJ:tä, mutta ketkä kaikki aikaa monipuolisia. Me tuunataan jotain sellaista, mikä ei ole todellakaan uutta. Me soittaa vaan muiden musaa. Perusjuttu. Mutta toisaalta me soittaa sitä silleen, että meillä ei ole niinku omaa egoa siinä takan ollenkaan. Meillä on vaan The Mad Hatter, Down the Rabbit Hole, vaikka Kasper Sjöholm ei suostunut laittaa lateksi kanin naamaria koko illaksi päähän. Te olette jakanut tämän illan semmosiin niin kuin Liisa Ihmemaa aiheisiin teemoihin. Miksi just tää teema ja mitä se oikein tarkoittaa? Joo, siis me itse asiassa alun perin lähdettiin miettimään siitä, että okei, päätettiin, että rakennetaan tää tosiaan niin kuin 3 teemaa. Okei, sitten tää niin lähti näin, että päätettiin, että okei, nämä teemat on niin kuin deep, passion ja lunacy. Mietittiin jotain niinku deep-teemaa silleen, että no mitäs jos sen nimi olisi deep one, se niinku down the rabbit hole. Nyt kuulostaa aika hyvin. Ja sit siitä lähti silleen, että hei! Et hetkinen, nyt mitäs jos taisikin sitten, että ottaisi tuolta Liisasta vähän näitä teemoja. Sä oot hullu hatuntekijä tänään. Mikä tää teema on? Mitä tää merkitsee sulle? Ehkä mä pääsen viimeinkin soittamaan isommalle yleisölle sitä musaa, mitä mä oikeasti haluan soittaa. Mä haluan soittaa semmoista tosi outoa ja niinku töksähtää joka kulmaan ja niinku hengi pysähtyy ja lähtee taas ja stop and go. Tiedätkö, stop and go, stop, go, stop, go, stop, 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 go. Kuinka iso juttu tää koko tämän klubin mainonta on ollut tässä koko hommassa? Se on ollut tosi isossa roolissa, että luodaan jengille ennakkoon jonkinnäköinen brändimielikuva siitä, että mikä React on. Eli kun sulla on uusi brändi, uusi nimi ja sitten että pidetään esiintyjät jemmassa, niin se on niinku mielenkiintoinen kombinaatio. Varoita, pysähtyy ja lähtee, pysähtyy ja lähtee, pysähtyy ja lähtee. Luulet sä, että tulevaisuudessa klubit tulee olemaan enemmän ja enemmän tällaisia Reactin kaltaisia, että siinä on niinku tällainen moniaistillinen kanta niinku läsnä? Toivottavasti ei. Toivottavasti ei, minkä takia? Ei. Kyllä mä itse voisin tosi mielelläni mennä semmosia, mutta tää oli ehkä tämmönen läppä, mikä liittyy siihen, että okei, tällä tietysti pidetään tää homma uniikkina. Mä toivoisin sitä, koska mä uskon, että taivas on rajana. Niinku ihan täysin, mutta meidän pitää vaan niinku napsahtaa ulos siitä, että meidän pitää saada joku Jack Beats joka helvetin viikonloppu tänne. Nimenomaan niinku oikeiden ihmisten kanssa tekeminen on super inspiroivaa. Ja se on se, että mun mielestä kun sä laitat pieneen huoneeseen ihmisiä, kenellä on niinku voimakkaita näkemyksiä asioita, niin mun mielestä ei voi syntyä mitään muuta kuin hyvää. Joo, mennään vaan. Joo. Otetaan tää.